Marjasta testissä. Miksi light energiajuoma? Mutta tämä design on kyllä tylsä. Tulee mieleen eilen tako. Eikö porita? Tai mikä nyt olikaan. Okei, ja minun paitakin on aika likainen. Tämä on todella tylsä. Anna 3/5. Aika normihaju. Meri on taas niinku tää normitylsä. Näyttää kuselta. Tässä on meillä sieniä. Mä näytän siitäkin hienon makutestin kanttarelle. Nämähän on vähän sitteitä. Mutta, no niin. Väri on se niin normi 2/5. Että tämä on ihan kirpeä. Hyi. En oikein pidä tästä. No, te saatte päättää seuraavan testivideon. Se voisi olla vaikka sipsiä tai jotain vastaavaa. Hyi. Se tipahti. Ja siis kun mä kyllä on 3/5. No niin, siis meillä jäi kesken kun iskä tuli. Niin tosiaan se maku oli niinku se täydellinen 3/5. Elikkä täydellinen vastaus on 3 + 2 + 3 tekee 10/15. Ja kyllä. Ja ei olisi tämä käpytikkä. Niin.